Kaikille ja mä oon täällä taas uuden videon parissa ja taas mun kasvot näkyvissä ja mulla on, jos tosta olisi nyt toisessa videosta saitte selville, niin mulla on yskä ja kurkkipue. Ja jos mietitte, mikä tuo rapina on, niin se on meidän koira. Yrittää nukkua mun repun päällä. No niin. Ja mä taas täällä olohuoneessa käveleskelen. Joo, siinä on mulla lääkkäri tavaroita maassa. Kiva. Ja itse asiassa tuli tämmönen postissa. Tai siis tonne postilaatikkoon. Jos ette tiedä mikä se on, todennäköisesti ette. Tai ehkä tiedätte jopa, mutta elikkä tuli tämmönen, eli Hologen paita, se mistä mä oon mainostanut aikaisemmin. Nyt se vihdoin tuli, ja tältä se näyttää. Mua vähän häiritti, koska tuo miekka tuossa, se pitäisi olla sininen, niin se tuli valkoinen. Ja sitten muutenkin ihan pikkusen niinku semmoset haaleet värit, joten se vähän ärsyttää. Ja mä nautin täällä kokis Zero Vanillaa. Koska mä oon alkanut juomaan vähän niin kuin enemmän semmosia sokerittomia limusia sen takia, koska mulla on diabetes niille, jotka ei tiennyt, niin se on helpompaa hallita tuommoista sokeritonta, mutta niin. Eikä mulla muuta tässä, tällainen siisti shotti, siellä näkyy ohjain. Koiramelelu. Soo. Joo, mutta ei mulla muuta. Toivottavasti piditte tästä videosta, jossa mä nyt puhuin turhan päiväisiä. Mutta ainakin näytin tämän paidan, että tää nyt tuli ja mulla pitäisi tulla vielä sellainen tyyny, niin se tulee eri erässä. Se varmaan tulee tässä parin päivän päästä ja sitten Toradora kirja ykönen pitäisi tulla kans tässä piakkoin. Ja sitten nämä kaikki mun tilaukset on tavallaan kompliitattu, että sitten on tullut kaikki tavarat, mitä pitäisikin tulla. Ei mulla muuta, nähdään ensi videossa. Se on moikka.